Tässä on pieni runo, maailman valo. Sielu rukkasarkineena liekin lailla lepattaa. Tuli pieni toikkivainen, jotain voisi lohduttaa. Eksynyttä onnetonta sielussansa toivotonta, siksi palaan pimeydessä ilman mitään aikomusta. Saatan silti tehdä hyvää, kypsytellen elon jyvää. Kuka tietää matkan määrän, oikaiskoon tämän polun väärän. Syytä en mä tiedä tähän, kas ymmärrystä sain niin vähän, vaan valon viesti aina sama, vaikka kuinka kärsit, silti palaa.